Lekkö se tämä sitten se geenimanipuloinnin tulos vai? Mikä vaan tämmönen peruna tuota, niin en tiedä onko tämä sydän vai munuaiset vai kivekset vai mikä, mutta tämmönen peruna löytyy. Tämä on muuten ruotsalainen peruna. Aika vaikea kuorittama kyllä on, että ei tuolta haarovälistä saa tuota. Kai ne siamilaiset kaksosetkin syöpi perunoita. Siitä vaan.